aika paljon. Mikä sinne on? Tuppa nyt tänne, äläkä puhu. Mikä se huhtikuussa on No salaisuus? nyt ei puhuta siitä. Tuu tänne, liikuta. Ei kun tänne, toin eteen. Tänne. Näytä kun liikutat, mä katson. Mihin suuntaan sen pitäisi mennä tuonne eteen? Joo, eteenpäin, kokeile. Mä en oo ite varmaan osaako, mutta voin yrittää. Joo. Tää vähän oma väteen mitään. Saat sitten tehdä sinä auttaa, jos tuntuu, että en itse onnistu, niin voit auttaa sit vähän. Tää vähän yhdistää kädellä ja mielellä energiaa vähän. Tää on vähän vaikeeta vielä mua kokeilla. Hyvä! Yes! Sä onnistuit! Sä onnistuit liikuttaa sitä! Ei juma! Ei juma, sä oot hyvä! Ei yes! Sä sait sen liikkumaan! Kun sä teit siinä. En tehnyt! Mä vaan toivoin, että se on sun paras. Mä vaan toivoin sun paras. Tohon vielä. Hyvä oppilas! Patrick, student learning math telekinesis! Yes! Niin sähän teit sinne jotain. Mä vaan toivoin, että sä onnistuit. Mut teikö sä mitään? En tehnyt. Vannoks et sä tehnyt? Joo, mä vannon. Mä vannon. Eiks nyt tehnyt yhtään En mitään? tehnyt. Ai sä et tehnyt yhtään mitään? En tehnyt. Sä onnistut ihan itse, hyvä.